No niin, se on torsti 5-6 ja viimeinen, kun me kuvasin se character build video, niin viimeinen selviytyjä, mille me just tänään sain kaikki perkit tälle Elodille, niin nyt päässään vihdoin vetämään Elodie character buildi ja joo, perkit käyvät läpi Agent Hall ensimmäisen. Siinä on 100% mahdollisuus, siinä on purpura tai pienempi, ätkäni, siinä. Ja sitten siinä on 50% mahdollisuus, että siinä on, onkohan se keltainen tai pienempi. Ja sitten me saan pitää ne itemi ja addoni, mitkä me saan siellä matsissa. Sitten on Plunderous Instinct, eli me näen chestit 32 metrin päähän ja mulla on isompi mahdollisuus saada parempaa kamaa sieltä chesteistä. Appraisal, eli jos joku chesti on aukastu, niin mulla on 3 tokenia ja sitten jos se chesti on aukastu, niin me pystyn silti katsomaan sen chestin. Ja katsomaan sen chestin ja yhden kerran, niin kuin yhden chestin, niin sitten sieltä löytyy joku toinen item. Ja sitten se muu kattomisaika on 8% pienempi, ei niinku chestin aukaisuaika, mutta kattomisaika. Ja sitten neljäs arm wheel, eli ne kun on loukkaantunut, niin kaikki mitä me pidän, niin ne nollaantuu. Että me en pidä niinku mitään ähkimisääniä mitään sellaista. Me en tätä viimeistä keksinyt sellainen, siis täällä on niinku yksi kaappiperkki ja sitten on yksi sellainen niinku pallettiperkki tai sellainen, niin me en sellainen keksinyt mitään. Me otin nuo chestiperkit, me olisin voinut ottaa pallettiperkkibildin, tai sitten me olisin voinut ottaa kaappibildin. Mutta mä pitäisin ottaa tämän chestin, koska me ei olla paljon vedetty näissä charter-bildeissä tällaisia niinku chest-juttuja, että me ollaan palletti-juttuja vedetty ja me ollaan vedetty myös näitä kaappibildejä, niin tää on varma toinen kerta, koska ei sillä taisi olla vähän samanlainen bildi. Mut joo, lähdetään katsoa miten nämä kaksi peliä menee. Kato, aloitti heti chestin luon. Tässä oli joku mun lähellä. Pitäis mun viettää itsemme sille? No, vitun Neeja. Siinä on jollekin itsemme. Mie käyn vaan kattoo se toisen. Noin. Ei kukaan vielä ole. Me vois ottaa tommi hekkitin vähän aikaa. Miten me pystyt korjaa? Mitä vittu? Katsotaan, tulisiko täältä joku vihreä vain. Ei vittu. Olis voinut jonkun vähän paremmin antaa. Ei vittu vihreällä vaan meiltä ei yhtään mitään. Tää on se ihan jees, on se ihan jees. Hei, me voisin tän metkin toolboxin ottaa siksi aika, me korjataan geneen. Niin paljon kuin pystyy korjaamaan. Aika vähän. No. Voi vittu, sinne meni vielä puolet kaiken lisäksi. Ei saatana. Just tuli vittu skill check, kun me koitin lähteä juoksessa. Jaa, silloin näkää ruini. Koska me en sitä täällä laivassa nähnyt. Vet nyt. Joo. Se on vajat. Me olisin nähnyt muut laadit. Siellä on vieläkin se muu toolbox tuolla.
Oikeastaan minä sanoin, että purppura tai pinkki avain. No en kyllä tiedä avaimista. Tää on ihan vitu hyvä tää mekkitti saatana. Kun emme muutakaan avaimia käytä, niin emme niinku niillä tee mitään. Katsotaan mitä tuolta tulee. Purppura taskulampu kyllä. Kelpaa. Noin. Nyt ollaan saatu käytettyä kaikki nää. No on se löyty vihreä netkitti. Tuo on tuo mekaaniko toolboxi, mutta siinä oli Sabo Attoni ainakin kiinni. Laitappa vaan se Ansa uudestaan vittu. Ne kädis armas. Hei! Milloin sen pystyy disarmaan? Sitä ei pysty edes vittu disarmaan! No hyvä tuo yks. Näistä. Noin. Me en halua mennä lähelle tätä vajaa, koska muuten me ei ole basementti. Me kyllä jää kiinni. Tossa totteen. Jep. Nuo on tuolla vajalla. Auko se. No. Me en tiedä miten me ei pystynyt disarmaan sitä Ansaa vaikka. Vittu molemmat auki se portti. Tuo vielä 99, nuo lähtee karkoon ja vittu tuokin varmaan auki se vaan portia lähtee vittu. Hyvä, niin sai hiltto tuossa. Hyvä. Nyt varmaan jompikumpi tulee pelastaa mut. Toivottavasti. Miekin on hiilun se yhden kerran ylös tässä matkassa, et ilmi on auttanut muita. Noin, porot painut. Mä lähden tänne ylös hiilaan itse niinku mulla tää metkit. Saadaan käyttyä tähän metkittikin tästä. Noin. Nyt on metkitti. Tai metkitti on käytetty jonkun verran. Mennään vaan suoraan vittu. Otetaan se helppo selviytyminen ensimmäisenä. Toinen sitten katsotaan mitä tapahtuu. Rotten Fieldsi. Ei näyttäisi ainakaan laatikkoa lähellä, niin kyllä me sit korjaa geneesillä aikaa. Tekee jotain muuta. Mikä tää on? Ootahan. Aa, joo. Tää on se uusi murha. Joo. Mä aloin miettiä, mikä tuo ääni oli vittu tuo. Ääni. Vittu, se olikin saatana se, että Victor lähtee. Ei oo tullut paljon tätä murhaa vastaan pelattua sellaan. Tätä tuli sulla alkuun, kun pelasin ensimmäistä 2 viikkoa, kun tää tuli. Tätä tuli jonkun verran, mutta sen jälkeen ei oikein. Siis me en oo paljon pelannut tätä sen jälkeen, mutta mitä me tossa varmaan 1,5 viikkoa sitten aloitin uudestaan pelaamaan, että vähän enemmän. Jaha. Nyt se kyllä osuu muuhun varmaan. Ei osu. Nyt se osu. Vittu se meni aukesi sitä laatikkoa täältä.
tietysti kun me joudun juokse karkuun, niin sit se yks menee auki sitä vittu laatikkoa, saatana. Täällä on itemi täällä. Meikä noukki se, kun täällä on varmaan kato Franklinsti mais, niin meikä noukki tää itemi täältä. Se ei häviä. Me emme antaa se silti takas. Ei tuu mikki, tuu mini. Se mekki on täällä. Vittu. Mikä tuol basementis kattoo tuon vitun laatiko, saatana? Koska jos se löytyis mekkitti, niin me pystyis hiilaa itten. Mun pitää sille mekille antaa. Se on varmaan tuominkaan kunnossa vielä. Tai sit se on jompikumpi noista. Tää on ihan hyvä toolbox. Nyt jos löytyis mekkitty vaikka. Ei vittu toinen toolbox. Ääää vittu! Ei jumalauta. Hyi saatana. Okei. Miks me vittu... Täällä ei oo palletti, täällä ei oo palletti. Jep. Tos on. Pääsin sen tää karkuun siitä. Siellä on yksi chesti siellä lähellä, mistä tuo on. Noin. Nyt vittu se vitun mekkitti. Kiitos. Vittu toinen kartta. Voi vittu, mä otan tää vitu kartta sit saatan. Perkele. Karttoja löytyy vittu. Joku on muuten ottanut sen yhden kartan. Ai mä en huomannut yhtään, että se tuli se vittu murhaa tosta. Meillä on kuule sykettä, mutta emme niinku... yhtä ajatuksella. Vittu. No kuseet, mä oon vittu basementissa saatana. Saattaa ihan parempi sitten tuo, jep, portaille. Se lähtee Victor juokseen, ja nyt jos mut nostetaan, niin sit se vaihtaa heti itse sit tohon eleveen mut uudestaan maihin, ja laittaa mut uudestaan koukkuun, ja sit sama juttu taas vittu. No okei. Okay. Tuo vitu Quentin jää kiinni. Vittu salakavallasta pääsi pois. Ei vittu, nuo kaikki kolme on maissa. Voi jumalauta. Ei. Se jättää taas sitten siihen lähtee Victorillekin noin. Jep. Vittu, missä ei löyt mun sepi.
Minä olisin tappaa itsensä. Vittu se osui muu. Noin. Toinen peli meni huonommin, mutta... Siis mä en ymmärrä vittu. 5 kertaa meikä toi laatikon ja... Yhtään metsit ei löyty. 3 toolboxia, 2 pinkkiä karttaa. Siinä oli ite mitä löyty. Aika vitun paskat sellaan. Ensimmäinen peli meni vielä ihan hyvin, kun löytyi vittu metsitteet. Yks. Niin, mulla onko ei mitään hiilausperkkiä, niin... Se metsitti kelpaisi. Koitin tos vielä kartalla kattoo, missä olisi vittu hätsi, mutta emme löytänyt sitä mistään. No, nyt meni näin, toisessa sentään selvittiin, toinen oli vähän huonompi peli. Mutta... Kyllä mulla kelpaa toi yksi selvitin. Ei mulla monta, vissiin 1 tai 2 peliä, missä kuoli molemmat, mutta muuten ihan jees. Mut joo, voitais lopetella tää tähän. Nyt on viimeinen selvitys ja bildi tehty. Me en tiedä mitä me keksin seuraavaksi selvitiellä, mutta murhaat mulla tulos niitä Only Power-videot kyllä vielä. Joka murhaa käydään läpi ja... joo. Siinä oli oikeastaan kaikki tällä kertaa. Ja... Mulla oli oikeastaan muuta sitten, että... Katsotaan mitä me keksin selvyyttä. Ja tietysti tulee näitä tällaisia, missä me otan jonkun bildin ja kuvaan jonkun video sellainen kuin tulee. Mutta ei ole vielä niinku sellaista sarjaa lähtenyt käyntiin. En ole keksinyt mitään sellaista. Mut joo, lopetellaan tää video. Tähän ei muuta kuin ensi kertaa sulle.